En olisi uskonut, että tätä tapahtuu. Suihkun jälkeisen hepulin ansiosta Pihka leikitytti mammaa ja mamma uskalsi tulla ihan itse juoksemaan tänne olohuoneeseen ja liikkumaan vapaasti. Ja mamma leikki myös Nallella ja tuolla narulelulla. Niin. Ihanaa. Katsokaa, kun mamma on innoissaan. Jee, se ei inhoakaan mua. Paitsi että kyllä saattaa vähän, mut vaan välillä. Nyt leikitään. Nyt leikitään. Ihanan näköistä. Paitsi että Pihka keksi tällaisen uuden jutun, että sit kun halutaan alistaa, niin sit voi nylkyttää. Mut se on pientä. Se on pientä. Kyllä sydäntä lämmittää tämä näky. Eka kerta kun Pihka on ikinä leikkinyt täällä kotona toisen koiran kanssa. Ja mamma eka kerta kun se uskaltaa vapautuneesti olla tässä kämpässä. Tää on siis aivan mahtavaa.